Kiitoksia. Kermanrannoilta valssi. Joo, tämän kauniin valssin on tehnyt vihtarilainen maatalon emäntä Siiri Vainikainen. Siellä löytyy sukulaisia mukaan sieltä. Ja tähän sun sävelen on tehnyt Eero Verkasalo ja siitä syntyi tämmönen kaunis Kermanrannoilta valssi. Ja Saimaahan tuli juuri tuolta Kermanrannan suunnalta ja minä ajattelin tuossa, kun nyt ollaan tässä Juojärven ja Kermajärven välimaastossa, niin mä ajattelin soittaa teille tuommoisen upean kappaleen kuin Juojärvi-valssi. Kyllähän sen piti kotkaruusu olla, mutta on niitä pettureita kottassa. Kyläyhdistyksen ja meidän muiden tämän jutun tilaisuuden toimijoiden puolesta. Tässä tosiaan on tämän kanavan 100-vuotisjuhla tulossa ja samalla tämmöinen näytös luotoisesti tämä Naiset lipunlaskussa. Haluan pitää yllä tämmöistä perinnettä, jossa vähän tiedetään, mitä ennen täällä tehtiin. Tiedättekö, mitä tarkoittaa vonkamies, häntävarppi, vaeltaja? Minä en ainakaan tiennyt, mutta josko me tämän tilaisuuden jälkeen tiedetään, mitä se on. Tässä samalla haluan antaa kiitokset kaikille niille, jotka ovat olleet tässä rakentamassa tätä, tukemassa meidän tilaisuutta. Vielä kerran tervetuloa ja annan sanan eteenpäin. Kiitos.
Hyvät kuulijat ja arvoisat juhlavieraat. Tervetuloa viettämään Varistaipaleen kanavan 100-vuotisjuhlaa. Tämä Varistaipaleen kanava ei ole iältään läheskään Suomen vanhin. Nimittäin Kutvele rakennettiin jo 1793. Mutta Varistaipale on pudotuskorkeudeltaan Suomen korkein ja se on myös maamme ainoa nelisulkuinen kanava. Tänään täällä kohtaa 3 palaa suomalaista vesitiehistoriaa. Liikenneviraston omistama kanava viettää 100-vuotisjuhliaan. Näytössä naiset vetävät tukkinippuja kuten ennen vanhaan ja valtion tarkastusalus Höyrylailla Saimaa on taas paikalla. Liikenneviraston omistama museoalus SS Saimaa täytti jo viime vuonna 120 vuotta. Se oli myös ensimmäinen tarkastusalus, joka purjehti 100 vuotta sitten Saimaan silloinen luotsipiirin päällikkö mukanaan läpi Varistaipaleen kanavan ja tarkasti Juojärven reitin uudet linjamerkit. Autonomian ajalla kuumin liikennepoliittinen kysymys oli, pitikö Suomea edistää parhaiten rautateitä rakentamalla vai kanavia kaivamalla. Kyse oli ennen kaikkea aluepolitiikasta. Lounaisen Suomen edustajat ja etujen ajajat katsoivat, että Itä- ja Sisä-Suomen tarpeisiin hyvin riittää pelkät vesitiet. Rautatiemiehet J.V. Snellman etunenässä katsoivat, etteivät kanavat turvaa kansakunnan edistystä, koska ne ovat pitkään jäässä. Snellman korosti, että on tärkeää pystyä matkustamaan ja ennen kaikkea jakelemaan sanomalehtiä ympärivuotisesti. Siksi hän puolsi rautateitä. Onneksi oltiin kauaskatseisia ja molempiin kulkumuotoihin on investoitu. Kerrotaanpa hieman Varistaipaleen kanavan historiaa. Juojärven reitin yhdistäminen Saimaaseen oli hanke, jota edelsi monivaiheinen aloitteiden ja tutkimusten kausi. Se alkoi vuonna 1876, kun Heinäveden Papinniemen isäntä eversti Jalmar Granfeldt anoi paikkakuntalaisten valtuuttamana tutkimuksen tekemistä Juojärven ja Oriveden välisestä kanavasta. Hanke osoittautui liian kalliiksi, mutta myöhemmin uusi kanavasuunta tuonne Suvasveteen alkoi saada kannatusta. Vuonna 1904 senaatti myönsi määrärahan tutkimuksia varten, jotka laati Carl Snellman, ja kustannusarvioksi tuli 1,390 000 markkaa. Pannaanpa tämä luku muistiin. Jo silloin oltiin taloustarkkoja ja meneteltiin kuten nykyisinkin valtionhallinnossa, eli hankkeen kannattavuutta tutkimaan asettiin komitea, joka onneksi puolsi kanavoinnin pikaista käynnistämistä. Reitin avaamisen katsottiin parantavan paikallisia oloja ja kasvattavan Heinäveden reitin kanavien tuloja. Kanavalla havaittiin siis olevan sekä taloudellisia, sosiaalisia että liikenteellisiä arvoja. Näitä arvojahan nykyisinkin korostetaan päätöksenteossa. Itse keisari myönsi hankkeelle määrärahan ja Juojärven kanavointityöt aloitettiin kesäkuussa vuonna 1911. Hankkeeseen kuului sulkukanavien rakentaminen Taivanlahdelle ja Varistaipaleelle, väylänparannustöitä ja 3 rautaisen kääntösillan rakentaminen kanavien yli ja Kaavikosken yli. Kanavarakennustoiden pääinsinöörinä toimi lähes koko rakennustöiden ajan insinööri E.V. Skogström, joka otti yli 250 hienoa ja harvinaista työmaakuvaa rakennustöiden eri vaiheista. Osa niistä on esillä tuolla vieressä seisovassa kanavamuseossa ja kuvista näkyy hyvin tuon ajan rakennustyömaan työtekniikat ja erittäin ankarat olosuhteet.
Suosittelen lämpimästi valokuviin tutustumista. Työ 100 vuotta sitten oli raskasta ja alkeellista. Rakentaminen tapahtui miesvoimin lapiolla kaivain, koska varsinaisia kaivinkoneita ei ollut. Kanavatöissä oli enimmillään lähes 400 miestä ja noin 100 hevosta. Työssä käytettiin dynamiittia, nostureita ja ruoppaajia. Maa-aineesta kuljetettiin maansiirtovaunuilla ja hevosten vetämien rekien avulla. Arvoisat kuulijat, jo viime vuosisadan alussa vallitsi valtion taloudessa ja liikenneinvestoissa nykyisen kaltainen tilanne, eli rahasta oli jatkuva puute. Kustannussyistä oli portit rakennettava puusta, vaikka rautaportteja käyttämällä olisi saatu putouskorkeutta lisättyä ja sulkujen määrää vähennettyä. Myös kiertojohtojen käytöstä täyttö- ja tyhjennyslaitteena luovuttiin ja portit varustettiin läppäluukuilla. Lopulta saatiin valmista ja ensimmäinen alus kulki Varistaapaleen kanavan läpi jo 3. marraskuuta 1913, eli juuri ennen jäiden tuloa, mutta kaikki ei ollut ihan valmista silloin. Taivanlahden kaksikammioinen sulku valmistui syyskuussa 1914 ja ajantavan mukaan molemmille kanaville ja Kaavinkoskelle pystytettiin arkkitehti Hellströmin suunnittelemat virkatalot kanavan henkilökunnalle. Varistaipaleella tehtiin laajoja istutustöitä kanavan kaunistamiseksi, kaikki nämä kuuset periytyvät niiltä ajoilta, ja koko väylä valmistui lopullisesti vuonna 1915. Kuten alussa mainitsin, Varistaipaleen sulkukanava on putouskorkeudeltaan Suomen korkein, peräti 14,5 metriä. Kanavassa on 4 peräkkäistä sulkukammiota ja kanavan kokonaispituus on 1150 metriä. Sulkukammioiden leveys on 7,6 metriä, pituus 36,8 metriä ja syvyys 2,1 metriä. Koko kanavan rakentaminen maksoi yhteensä 1 389 794 markkaa, joka vastasi hyvin alkuperäistä kustannusarviota, joka siis alitettiin 204 markalla. Tuollaisen investointihankkeen arvo nykyrahassa olisi noin 5,5 miljoonaa euroa, mutta lukuna se ei kyllä kuvaa rahan ostovoimaa. Rakennusaikaan tavallisen työmiehen päiväpalkka oli 3 markkaa ja 1 markalla sai esimerkiksi 4 litraa maitoa tai puoli kiloa voita. Eli tätä kautta laskien kanavan hinta siis kaikkiaan oli noin 1500 miestyövuotta ja nykyrahassa tämä summa olisi peräti 80 miljoonaa euroa. Kanavien kautta on kuljetettu paljon puutavaraa. Hinaajien vetämissä lotjissa, tervahöyryssä sekä nippuuittona. Uittoa oli erittäin runsaasti 1970-luvun loppupuolelle saakka ja tässä sulkujen kohdalla nippulautat katkaistiin sulkuihin sopiviksi. Erikoisuutena oli, että naiset vetivät puunippuja vyötärölleen pujotetulla narusiimalla sulusta toiseen kanavan läpi. Naisten vetämänä uitto päättyi Varistaipaleessa vuonna 1968. Puun uitto Juojärven reitillä on nykyisin muutenkin loppunut, mutta vanhaa työperinnettä on silloin tällöin esitelty kylätoimikunnan järjestämissä nipunvetonäytöksissä. Näin on myös tänään, eli tämän päivän juhlinta huipentuu kohta alkavaan naiset nipunlaskussa näytökseen. Hyvät kuulijat, tuossa vieressä oleva Varistaipaleen kanavamuseo on 1/5 Liikenneviraston ylläpitämästä kanavamuseosta. Siihen kannattaa ehdottomasti tutustua. Museon rakennuksena toimii entinen sulkuvahtien talo, jossa oli aikoinaan ollut 3 asuntoa. Sulkukanava puistoineen ja komeinen rakennuksineen on myös Varistaipaleen kyläyhteisön sydän
ja Heinäveden kunnan tärkeimpiä matkailunähtävyyksiä. Kauniina kesäpäivänä alue tarjoaakin upeat puitteet kesäkonserteille ja tapahtumille. Viime vuosina on kanavien ja sisävesien merkitys Suomen liikennepolitiikassa vähentynyt olennaisesti. Sekä edellisen hallituksen liikennepoliittisessa selonteossa että kehysriihissä on keskitytty pääsääntöisesti rata- ja tieinvestointien rahoittamiseen. Sama trendi koskee myös väylien kunnossapidon rahoitusta. Kuitenkin sisävesiliikenteen mahdollisuudet matkailulle ja rahtiliikenteelle ovat Suomen suuri, mutta lähes käyttämätön ja pahasti unohdettu luonnonvara. Missään muualla Euroopassa ei ole tällaista luonnollista vesitieverkkoa. Suomen 16 000 kilometrin vesiväyläverkosta puolet, eli 8000 kilometriä, on sisävesillä. Verrattakoon tätä vaikka Saksan vilkasliikenteeseen suureen joki- ja kanavaverkostoon, joka on kokonaispituudeltaan 7000 kilometriä, eli reilusti meidän verkostoamme pienempi. Euroopan unioni pyrkii nykyisin edistämään vesitiekuljetusten tulevaisuutta ympäristöystävällisenä kuljetusmuotona. Valitettavasti meillä Suomessa tässä suhteessa ollaan vielä alkuaskelilla, vaikka vesitiemme ovat jo toimineet yli vuosisadan ajan. Mutta palatkaamme nyt takaisin tänne Varistaipaleeseen. 100-vuotias kanavareitti on harvinainen. Ehyenä kokonaisuutena säilynyt esimerkki kanavien kulta-ajoilta, ja se kannattaa sellaisena myös säilyttää. Liikennevirasto ja museovirasto tekevät yhdessä työtä tämän päämäärän saavuttamiseksi. Siksi seurassani täällä kannella on myös museoviraston pääjohtaja Juhani Koste oman johtoryhmänsä kanssa. Allekirjoitimme tänään liikenneviraston ja museoviraston yhteistyösopimuksen, ja mikä siihen olisi ollut parempi paikka kuin Varistaipale ja kanavan 100-vuotisjuhla. Arvoisa juhlaväki, liikenneviraston puolesta haluan toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi tähän juhlaan nauttimaan kanavahistoriamme kauneimmasta paikasta, kauneimmasta höyrylaivasta ja ennen kaikkea kauneimmista nipunvetäjistä. Tervetuloa. Kiitoksia Antti. Minä tuon puolestaan sitten Heinäveden kunnan terveiset, ja ohjelman mukaan tässä pitäisi olla kunnanhallituksen puheenjohtaja Gustafssonin Auvo, mutta varmaan tarkkaavaisemmalta huomannut, että se ei ole täällä. No, erilaisten sattumien johdosta, niin minä pääsin Auvoa tuurailemaan. Minä olen Hottisen Timo ja olen kunnanhallituksen toinen varapuheenjohtaja. Kunnan terveisten tuominen nimenomaan tähän... Kiitos. Se on liian matalalla. Liian pitkä. Niin sanoo muuta. Joko kuuluu? Yes. Eli kunnan terveisten tuominen nimenomaan tähän juhlaan on minulle henkilökohtaisesti suuri kunnia. Onhan tämän kanavat, vesireitit ja muut vesiliikenteeseen liittyvät tehtävät tarjonneet minulle ja perheelleni koko työhistoriallisen toimeentulon eri tehtävissä. Heinäveden kanavien ja Heinäveden reitin merkitystä meidän kunnan tunnetuksi tekemisesti ei voida myöskään vähätellä. Tunnetaanhan kuntamme ehkä parhaiten seuraavasta 3 asiasta. Luostareista Uusi Valmo varmaan tunnetuimpana, sitten varmasti heti perässä Heinäveden kanavat ja Kermansaari. Kanavista kirkkaampana tähtynä nimenomaan nyt juhlakohteena oleva 100-vuotias Varistaipaleen kanava. No kun mietitään sitä, että mitä täällä on silloin ollut, kun Varistaipaleen ja Varisveden välille on ruvettu suunnittelemaan kanavaa. Umpimetsää, suota, välilampi, tiettömiä taipaleita ja niin edelleen. Mutta tarve Juojärven yhdistämisen oli olemassa, ja Juojärvi päätettiin liittää Heinäveden reittiin. Kanavien rakentaminen on ollut melkoinen insinöörityön ja käsityötaidon näyte.
On kuitenkin otettava huomioon, että työ toteutettiin lähes kokonaan ilman koneita ja sen aikaisin työvälinein. Rakentamisen vaiheisiin pääsee tutustumaan, niin kuin Antti sanoi tuossa Kanava-museossa. Juhlakalu on lähes alkuperäisessä asussaan ja niin sanotusti elämänsä kunnossa. Ei tätä voi kuin ihailla. Kanavan käyttötarkoitus on muuttunut alkuperäistä lähes täysin. Tarve kanavointiinhan lähti kokonaan hyötyliikenteen tarpeista. Silloin ei varmaan voitu kuvitella nykyhetkeä ja kanavan näin suurta käyttäjäkunnan muutosta. Nykyisin reitti palvelee lähes kokonaan huviveneliikenteen tarpeita. Maailma ja ihmisten tarpeet ovat muuttuneet ja kanava on mukautunut nykyhetkeen. Kanavat ja niiden ympäristön nopeasti laitettu miljöö on antanut virkistystä ja voimia arkeen suurelle joukolle ihmisiä. Kunnan puolesta kiitän vielä kerran tämän ikimuistoisen tapahtuman järjestäjiä ja liikennevirasto, joka on mahdollistanut tämän tapahtuman toteuttamisen. Tämä on hyvä osoitus talkoohengistä ja tahdosta. Kiitoksia. Lainalle kanavan ohjomen, ei se arvahan, ai, aivo pienimme, jätäty, hei. Neitonen kaunein hei, satamas, tapataan hippis, lähtöpaljamme maistamme. Sitten voi vielä heivetellä se, oliko se Auluksen Äsäsin tekemä Naiset Nikulaskussa tapahtuma, jonka Ismo laulaa tuossa. Ja tämä kappale kertoo juuri parista, joka oli tapahtumasta. Ja laulu on nimeltään Naiset lipunlaskussa. Köysi vahva on naisten uumalla, ei näytä se haittaavan tahtia. Ihan niin kuin ennen nuorena, he kiskoivat kanavassa lippuja. Miehetkin taitoja verestäin, kokeilta kun lassoa heittävät näin. Nyt väki sai nähdä näytöksen, työ takaa vuosikymmenten. Vaikka raskasta silloin on se, silti on aikaa vitseinen. Työllomassa naurukin herkähtää, vesipoisen sulussa pätkää. On hiljainen aaltojen suunta, pääsee aikaamme kauaksi vie. Ja aurinko taivaalla niin lämmittää, on sininen laivamme tie. Näin taivaalla liikenevän. Nyt lähdetään. No niin. Aha. Kiitoksia.
Jokia ja kanavia ja vesistöjä pitkin Sahoilla. Näytös. Joo, näytetään miten se tapahtuu. Mitä yhteyttä tuossa edelleen. Tämä on tuttu monille, mutta ihan joka päivä enemmän. Nyt se on hyvä. Ei kuulu asioihin, joka on välttämättä. Ei kuulu joo. Hyödyen valtaassa oli sahattu tuommoinen halkkiinno, mihinkä tässä verkkiaiheessa pantiin tämmöinen laatamaan. Ja sitten vaan miehitys yleensä sitä vihkaukselle ja välillä, kun se on kertynyt sen verran, että ei taulu ympäri, niin taulu sen siinä. Ja se alkaa että se on lisää, niin kauan kuin että silti vastaan mukaan. Nämä oli silloin 104 kilometrin saksalainen pitää olla Lossamainen tuki, pitää Ratohallisuutta Ruumisolta hakattiin. Oli sotteeri ponttuun, valittelussa, silloin ei vielä ollut päässyt tämä Nipulaisuudella kääntiin keväällä ja siinä käytettiin tuolla merelle lisänä niissä pyräissä. Sanottiin päätsolmussa lauttaa, pienettyä näkyä tukilauttaa. Eli se sotteeri, se oli niin kuin lajittelu, että paksuusluokkia eri pyräisiin ja sitten tuli jossain vaiheessa alkutessa saatavat lippuvuodet tuolla nimittäin aina palamina sitten valitettavaksi huomioon samaan. Hakavarteen oli vähän merkattu jotain paksuuksia semmoinen renkaita ja nyt se oli silleen riimulla, että ei niinku että mihinkä oli kun on menossa. Mä oon perhe, pyritään luomaan metsimään musiikkia.
tuomirakennuksen nivut on tuossa 2 viikkoa sitten tehty tuolla kanavan yläpäässä. Ja oli ajettu jo kevättalvella sinne Regalla. Siinä oli tuolla Riiseauto Lummeinen ja siinä oli näitä vanhoja tukkikonkareita, sitten se armeija ja se semmoinen. Ja suunnittelihan siellä näkyy. Pistettiin nämä niinku semmoisiin, sanottiin vihtusrenkaiksi niitä ehkä joskus, mutta siinä tommoset alapalkit ja sai jolha pystyyn ja siihen kourakuormaa, jolla puut ketju ympäri, ketju. Anna tulla terho nyt, antaa mandoliinia heissä. Painava reppu, miköhän kiviä kannava joku koiri. Mä sinne muutaman eväspalasen pistin sattuu huikomaan jossain vaiheessa. Kolme on
tällaista. Muijalasta. Mikä sen? Ihan tämä. Ei tämä tässä. Tätä ei tiedä. Voidaanko me sinne mitään hyvää? Ei mennä enää. Mitäs Malena? Vaikka kannattaa siitä laitoa. Lähdetään ihan tuolla. Lähdetään. Mennään tuolla. Erkki ja Julia on lähellä. Joo, Anna-Mari saa hyvää matkua.